90 kilon painosarjassa ammattilais-tainyrkkeilyn säännöin. Ottelussa käydään 3 minuutin erää. Ensimmäisenä toivotetaan tervetulleeksi siniseen kulmaan. Hän tulee Portugalista. Hyvä yleisö, Guilherme Soares! Não soube que tu esperou chegar. Já tomamos Chapadão, já tomamos Jorge Turco. Breve, vamos pra Mineira. Breve, vamos pra Cari. Breve, vamos vermelhar a porra toda, meu irmão. Quem é comando vermelho, levanta a mão e grita eu. Mais uma do Biano. Partia pros bailes de briga, pegava carona e roubo emprestada. Era um dos mais falados, era brabo na porrada. Mas ninguém vive de fama. Queria grana, queria poder. Se envolveu no artigo 12 pela Paquistão CP. Mä aloin miettiä, kun tämän taiteilijan nimi Häkistä on Crazy Brazilian, niin ehkä tää jotenkin liittyy tää biisi siihen ja aika tollanen menevä tyyli tällä kaverilla, mut jostain kertoo se, että hän on vaparipuolella ollut mukana PFL, LFA ja Jungle Fight organisaatioissa, tavallaan noiden organisaatioiden veteraani ja sitten piti semmosen suht pitkän tauon ja aloitti tän uuden paluun huipulle ja voittojen tielle 2024 ja nyt viime aikoina on kivasti kulkenut. Ja voi olla hankaluuksia Forsbergilla ekassa eräs lukee tän tyylin. Sieltä voi tulla ihan mitä vaan. Joo, ei varmasti ole ihan niin perinteinen tyyli, mihin Daniel on tottunut. Ja kyllähän toi ihan iso kokoiselta äijältä näyttää. Että katsotaan miten Guilhermen jalat kestää, kun Forsberg pääsee potkimaan. Tämä ottelija tulee Turusta. Hyvä yleisö, Daniel Forsberg! Herra, jota pidetään yhtenä Suomen kovimmista, ellei ole se kovin pystytaitori. Voittanut jalometalleja SM, EM, MM-tasolla ja aina suorittaa, kun tuolla on sitten kehässä tai häkissä. Tässä vois arvostelutuomarit lähteä Mankisen kanssa nakkimukille, ei tarvitse tehdä kortteja tästä kyllä. Valmentajalegenda Riku Immonen on tälle miehelle ohjeistusta, valmennustietoutta jakanut ja hyvin on Forsberg niitä ottanut haltuun. Suomen Turku ja onhan tuo järkyttävä ottelumäärä, taitaa olla jonkin matkaa yli 100. Kato silmiin, koska ensin nautin, mä nautin, jos saa viiltää sun kurkkus auki. Mä en kato silmiin, mut haluaisin repiä sun silmäs irti. Mä en kato silmiin, koska ensin nautin, mä nautin, jos saa viiltää sun kurkkus auki. Keuhkot on ja nythän kun Cyborg säännöt, niin kyynärpäätekniikat, polvitekniikat ja koko arsenaali niin sanotusti, pystyarsenaali on käytössä. Mulle kurpitsa naamarin, kuselaariin, huorabaarista, maailma on kurkun leikkaajien saari. Forsberg näyttää siltä, että ihan kun olis maitokauppaan menossa, ei paljon näytä jännittävää. Huomenna täällä on harva enää hengis, mä ongin. Aika monta kertaa, reilu 100 kertaa ollut tässä samassa tilanteessa. Niin. Mut ihan sitä sanotaan, että sit jos ei ole yhtään jännittynyt, niin sit pitää lopettaa. Että on siellä kellarissa jotkut perhoset lentelee, aina pitää olla ottelujännitys. Ilman muuta, sit, jos ei yhtään jännitä, niin ei se sit sua enää kiinnostakaan. Ei. Siniseen kulmaan tämä kovasta pystytaustastaan tunnettu ottelija edustaa Hybrid Training Centeriä. Brasiliassa syntynyt ja Portugalia edustava tainyrkkeilijä on otellut aktiivisesti ympäri maailman ja kerännyt vapaaottelun puolelta rekordin 17 voittoa, 8 tappiota. Ikää tällä ottelijalla on 32 vuotta, pituutta 191 senttiä. Hän painoi eilisessä virallisessa punnitustilaisuudessa 94,4 kiloa. Hyvä yleisö, toivottakaa tervetulleeksi Guilherme The Crazy Brazilian Soares! Só desfolha sopacão, as piranha passa mal. Nós só anda trepadão, de Glock rajada sem 3 varapau. Nós estamos no problema.
Ja punaiseen kulmaan tämä äärimmäisen vaarallinen ottelija edustaa Turku Muay Thaita. Hänen ottelurekordinsa on 75 voittoa, 25 tappiota. Ikä tällä ottelijalla on 34 vuotta, pituutta 180 senttiä. Hän painoi eilisessä virallisessa punnitustilaisuudessa 91,8 kiloa. Tämä pystyottelija on maailmanmestari, Euroopan mestari, Pohjoismaiden mestari sekä moninkertainen Suomen mestari. Kokemuksensa ja saavutustensa ansiosta hän on yksi Suomen kaikkien aikojen kovimmista pystyottelijoista. Hyvä yleisö, toivottakaa tervetulleeksi Suomen Turusta Daniel The Finisher Forsberg! Haluaisin repiä sun silmäs irti. Mä en kato silmiin, koska en siis nauti. Mä nautin, jos saa viiltää sun kurkkus auki. Mä en kato silmiin, mut haluaisin repiä sun silmäs irti. 3-3 lähtee käyntiin, ja jos oltaisiin Thaimaassa, niin siellähän se olisi se määrätynlainen musiikki taustalla, jonka idea on se, että mitä kovempi on tempo, niin sen nopeampi on live-orkesteri, kun sitä Ram musiikkia soittaa. Täällä vedetään pelkällä yleisön kannustuksella ja katsotaan minkälainen ottelu. Suht rauhakseen lähtee Portugalin mies liikkeelle ja siinä pieni liukastuminen, askeleella eteenpäin Forsberg kyynärpää. Ja polvia tarjoilee myös Suarez. Ja nyt nähdään lähitilanteita tai pystypainia. Ja tuomari väliin. Ja läheltä kova kyynärpää Forsbergilta tonne väliin. Mutta ei oo brasilialainen mikään. Eilisen terpoika rohkeasti tulee vastaan, tarjoilee omia tekniikoita. Koko ajan seuraa, pyrkii käyttämään ulottuvuuttaan hyväkseen. Ja taas haki Daniel kyynärpäätä. Hyvä vastus tuotu Daniel Forsbergille. On, ilman muuta. Ja vähän ehkä modatut säännöt aika nopeasti. Tuomari käy ottaa kaverit irti. Ja Thaimaisen käden suoraan Suarezilta nyt jalasta vähän kiinni. Ja Forsberg tohon iholle ja sieltä Thaimaisen käden koukku. Ja kovia potkuja jaloille. Sattuko? Brasilialaiset. Sattuko oma potku vai Forsbergin potku? Ja sutena Daniel kimppu. Nyt näyttää siltä, että oikea jalka, eli se on se, millä herra itse potkas. Polvi. Joo. Pystyykö jatkamaan? Tekikö Toni Valtoset ja potkasi lumpion paikalle Niin. ja mennään. Mut tuntuu siltä, että taisi osua, välikus osuu hermoonkin myös, mutta katsotaan nyt. Tuomari laskee 8. Tää tarkoittaa sitä, että 1 piste pois. Otetaan automaattisesti ja ei tarvi olla mikään Einstein voidakseen päätellä, että Forsberg tulee tuohon jalkaan potkimaan. Mut nyt se näyttää toimivan taas. Noin. Ja nyt näyttää jalka toimivan brasilialaisella Suarezilla, mutta 1 luvun lasku, niin tähän tarkoittaa sitä, että Forsberg tieto ensimmäisen erän 10-8. Karkuvat katsoo, kun on hyvä, niin törkeä kovaa. On. Meillä on onneksi hyvä slide. On. Katsotaan se tilanne, vääntykö se polvi vai tuliko se siitä, kun hän itse potkasi. They keep staring back at me like some freaking paradise.
Are you people savage? Pull the knife out from my back. In the company of rich, I'll take loyalty over royalty. Who you trust? Tell me who you trust. I see him coming in us, but when the moment Avustajat Häkistä, seconds out. Toinen erä. Tossa potkas ite, joo, kyllä. Se oli oma potku, mikä kivut toi tonne Suarezin jalkaan. Mut aina ikävää, jos tavallaan tuohon loukkiin päättyy ottelu. Ja nyt näyttää siltä, että brasilialaisella oli hermossa vähän sitä kiskua ja osumaa. Ja nyt taas jalka toimii, liike on hyvä. Häneltä lentävä polvi sieltä. Tostakin näkee, että ei ole vaan mikään häviämään tuotu geneerinen brassi, vaan on ihan oikeasti tullut tappelee tänne. Et siinä oli paikka ottaa easy way out. Kyllä. Ja lähitilanteesta brassilta polvi, sen jälkeen hänen koukut, Daniel kestää ne. Mut on kyllä kauhea kippi molemmilla noissa lyönneissä. Kyynärpäät viuhuu. Ja tossa nähdään brasilialaisen käsinopeutta. Ja sieltä 1-2 ja koukku perään Forsbergilta. Vähän jalasta kiinni, oikeaa suoraan sinne perään. No niin, ja nyt Forsberg veti sinne kipeeseen jalkaan ja toi oli selkeä liukastuminen. Ja homma jatkuu. Nyt pyrkii brasilialainen laittaa kova loppukirin päälle ja pakottaa Forsbergin takajalalle. Ja Forsberg tulee tosta sidotatilanteesta kyynärpäällä eteenpäin. Ja nyt osuu kielletylle alueelle pieni huilaustauko. Ja tämähän usein tarkoittaa sitä, että nähdään räväkkä erän loppu. Toivotaan näin. Molemmat saa vetää vähän happea. Ja miten se kolahti. Eipä se nyt tässä kohtaa enää ole. Välillähän siinä vähän väsyneenä huijataankin. Meinaatko, että joku tekisi niin? No, jos ei osu ihan sinne linjoille, niin lähelle, niin onhan sitäkin nähty, että vähän filmataan. Oho, olipa hieno tekniikka takaväistö Forsbergilta ja nyt toinen potku tonne jaloille. Ja hyvin leikkaa kulmia. Ja kääntö, pyörähdys kyynärpää ja takaväistö ja oikein. Nyt vetää kyllä Forsberg todella hyvin. Todella hyvä vaihe. Todella hyvä vaihe Daniel Forsbergilta. Monta hyvää isoa osumaa. Joko nyt alkaa taipua brassi. Aikaa työstä. Ja kauhea pommi vasta kärkeen. Vasuri kun sen lyö. Tähänkö jää? Suarez pitäis nousta pystyyn. Kyllä nousee. Nyt on palkeet tyhjänä. Toinen luvun lasku. Potkase sinne mahaan. Pyörisen pohjaan. Joo. Olipa hyvä erä loppu. Oli. Ja kytti kasi taas Forsbergille. Taas laskettiin brasilialaisen lukua ja tähän käytännössä tarkoittaa sitä, että voittaakseen Suarezin pitäisi tyrmätä. Toi oli upea syöttävä kyynärpää, osui sinne leukkaan. Tuossa toi takaväistön jälkeinen lyönti. Mutta se vartalo isku, ei ole oikein katottu paikkaa. Tässä pataa ja sinne kylkeen. Ja se vasta seuraava. Se oli ensimmäinen, se meni vähän ohi. Ja tästä sitten ai kyynärpää alle ja kappinesteet tirskahti ja kipeätä tekee, mutta hienosti selvisi. Avustajat pois Häkistä, seconds out. Kolmas ja viimeinen erä.
Koskisen Samuel käy vähän kuivaa mattoon ja sitten laitetaan taas homma käyntiin. Joo. Nuorille Kamppiksen jäsenille hienoja hetkiä päästä Go-main eventissä häkin sisäpuolelle huoltohommi. Ja siinä vielä hymyillään ja kiitetään kaveria ja sen jälkeen viimeinen 3 minuuttia. Noniin, kova aloitus puolestaan Suorasilta. Hakeeko hän yllätystä? Taimaan se käden koukulla osuu brasilialainen Suores. Ja tosta kun liikkuu alta pois, vastaa taas koukulla. Immonen oli jo sitä mieltä, että brassieväät on syöty tähän erään. Joo. Mutta nyt se hakee noita paikkoja, kun toi tulee, niin lataa niin sanotusti niihin vastapalloihin koko ajan. Sitä Suores hakee. Pitäisikö lyödä just tuonne vartaloon muutama? Hyvä. Ja nyt taisi osua ei niinkään vartaloon, vaan sinne haarojen väliin. Ja tästä laitetaan homma poikki hetkeksi. Ja sääntöjen mukaan siis 5 minuuttia on aikaa toipua. Aika tuskainen on tällä hetkellä Suoresilla. Se on kyllä ihan... Oho. Se oli vahinko ja yleisö antaa aplodit Suoresille. Ja tietysti Daniel Forsberg pyytää tota vahinkoa anteeksi. Ja homma jatkuu, kyllä. Nyt on kiukkua brasilialaisella. Forsberg on huilannut. Katsotaan minkälainen loppuhuipennus saadaan aikaiseksi tästä ottelusta. Molemmat vetää rohkeasti ristiin. Forsberghan ei tarvi enää mitään riskejä ottaa, mutta haluaa tietysti tarjota yleisölle parasta viihdettä koko rahan edestä. Onhan siinä brasilialaisella kiukkuu. Mitä sanot hänen loppukiristä ja tyylikäs pyyhkäsy. Kyllä nämä meinaa tapella ihan loppuun asti. Kyllä. Ja nyt Daniel huudot raikaavat Enersense Areenalla. Rähinä MMA Go-main event käynnissä. Tämän jälkeen vielä yksi ottelu ja jälleen spinning back elbow. Pyörähtävä kyynärpää toistamiseen tänään. Suoresin leuka kestää. Hyvä lyönti sinne käsien väliin. Siinä 1-2. Suores menee vähän alta pois. Ja taas osuu Forsberg. Joko tähän pysähtyy brasilialaisen loppukiri? Ja vahvasti näyttää siltä, että täydellinen ottelu tästä on tulossa, ellei Forsberg viime hetkillä lyö kaveria untemaille. Ja siihen päättyy tämä hurja tainyrkkeilykamppailu. 3 kertaa 3 minuuttia.